Tervetuloa kahvihuoneelle. Kahvihuone on rento talk show, jossa tapaat eri alojen huippuosaajia. Keskustelen näiden ammattilaisten kanssa monipuolisista, ajankohtaisista ja mielenkiintoisista aiheista hyvin kansantajuisesti ja maanläheisesti. Kahville kanssani on lupautunut sijoitusjohtaja Tatu Laine, GDPR- ja IT-osaaja Lasse Laitinen ja yritysturvallisuuden asiantuntija Hannu Huttunen. Nyt näin muutamia mainitakseni. Tule siis mukaan mielenkiintoisen seuraan riippumatta siitä, hemmotteleeko makuhermojasi frappuccino, cafe au lait maidolla tai ihan vain normaali pannukahvi. Paristana kahvihuoneella toimin minä, Salosen Teemu. Tervetuloa kahville!